Joo, eli katsotaanpas nyt miten tämä Reaperi menee kiinnikelaatellaan tuonne venneeseen. Joo, kiinike on kiinni. Siinä on tuommoiset leuat. Pyöritellään vaan kiinni se tuohon venneen laittaa. Ja tässä on tämä varas tämmönen taipusa sitten. Otetaan Reaperi esiin. Ruuattaa se paikalleen tuohon. Ruuvia. Sitten vaan laitetaan vettä. Noin. Ja kaikuaminen voipi alkaa. Ja siinä se on kätevä ja vaikka nyt siitä vertikaalijikausta, niin siitäpä vaan ja Reaper on siinä. Ja tosiaan tähän Reaperiin, niin tässä kun näkyy, niin tässä ostaessa niin on semmonen musta kuori ja minä olen hommannut tähän tämmöiseen värillisen kuori, eli tämä on tämmönen läpinäkyvä sitten ja se erottuu pimmessä, hämärässä. Muuten niin se näkee päivälläkin oikeastaan semmoisella aurinkoisella paremmin tuolla veessä. Ja sitten siinä niinku kun tämä Reaper on pielinen, niin tällä vilikkuu sitten valo. Niin tämä vilikkuu sitten näkyy, kun tämä vilikkuu sitten punaisena. Jos pimmeämpä tää on. Ja semmonen ja sitten tähän tullaan tämmönen varmistusnaru. Eli sen pystyy tältä sitten vetämään kiinni ja venneen laitteen johon niin jos haluaa niin pystyy varmistamaan, että jos se sattuu tipahtamaan niin. Että semmonen. Ja näitä kiinnikkeitä saapi Motonetistä. Ja oliko se hinta jotta 79 euron pinta.